Moikka kaikki katselijat siellä rundoissa puolella. Tänään ollaan Salon musiikkiteatterissa Salon lukiolla. Katsotaan ketä täällä tänään meillä on. Amanda. Lumina. Missäs ryhmässä te ootte? Puvustus ja maskeeraus. Puvustus ja maskeeraus. No kenes Asu on teidän lemppari? Ranskalainen diiva. 20-luvun lady. Oi, kuulostaa aivan upealta. Mistä olette saaneet teidän inspiraation? Kaikista vanhoista hahmoista. Joo, sama. Ja netistä. Aivan upeaa. Onko jokin ollut haastavaa? Jo kaikkien materiaalien niin kuin yhteensovittaminen ja tämmönen. Ja se, miten saa vanhanaikaisista hahmoista niin kuin uudenlaisemmat. Se on totta. Hyviä pointteja. Kyllä, hyvin aktiivisuus näkyy näistä nuorista. Mennään sitten seuraavaan videoon. Ketäs meillä tänään täällä on? Fester. Mä oon Slim Joey. Morticia. No minähän olen Lukas Beinecke. Hauska tutustua. Ketäs sä oot tuossa Adamsin perheessä? Mä olen Gomezin veli. Olen yksi tärkeimmistä henkilöistä siinä, että he asuvat New Yorkissa nyt. Minä olen äiti. No, oikeastaan olen menossa tyttären Wednesdayn kanssa naimisiin. No, mitä sä teet vapaa-ajalla? Tuijottelen kuutoja, pidän kaasta yllä. Mikä on sun lempiteko vapaa-ajalla? Uhkapelit ja ryyppääminen. Noniin, kiitos. Ja tämmönen kysymys, että kumpi? Rakkaus vai maine? Rakkaus tietysti. Aivan ihana. Millaisille ensimmäisille treffeille veisit Wednesdayn? No, tyypillisesti, jos mä tapaisin heitä jonkun, niin yleensä mä veisin varmaan jonnekin illalliselle, mutta Wednesdayn tapauksessa ehkä tommonen paikallinen hautausmaa olisi varmaan aika hyvä. Sitten siellä kato piknik ja ehkä pullo champagnea ehkä. Aika romanttiselta kuulostaa. Kiitos.